Jaakko Laitinen, mitkä on tunnelmat nyt? Vähän on jännitystä ilmassa. Mitenkäs? Näin on jännitystä. Ei se. Miten sormi? Siinähän hyvin, se on. Hyvin. Onneksi on ollut lääkintämies paikalla. Hyvä. Ammattimies. Kyllä, mä oon käynyt kurssit ja kaikki. Soundcheck on noin 20 minuutin-30 minuutin päästä. Mun pitää hakea vielä kämpältä pyörällä yksi.